Hei, olen Risto Asikainen ja olen opiskelija tekniikan alalla LUT-yliopistossa, missä mun pääaine on energiatekniikka. Haen innolla UPM:n Research Trainee-paikkaa tuolla sellu- ja tekstiilikuitujen tiimissä. Opintojen aikana olen perehtynyt erityisesti selluloosan kemialliseen modifiointiin ja biopohjaisiin materiaaleihin. Olen myös saanut käytännön kokemusta laboratoriotutkimuksesta, jossa keskityin kuituprosessien kehittämiseen. Mulla on vahvat taidot tieteellisessä raportoinnissa ja analyyttisissä menetelmissä ja pystyn viestimään sujuvasti englanniksi. Lisäksi olen tiimipelaaja ja tartun haasteisiin aina positiivisella asenteella ja järjestelmällisesti. UPM:n arvot, kestävä kehitys, innovatiivisuus ja vastuullisuus on mulle tärkeitä. Ja näen tämän harjoittelupaikan erinomaisena tilaisuutena hyödyntää mun omaa osaamista ja oppia myös uutta ja olla mukana kehittää justiinsa UPM:n ratkaisuja tulevaisuuden tarpeisiin. Joo. Kiitos ajastanne ja toivon mahdollisuutta keskustella lisää teidän kanssa. Kuulemisiin.